Se on herpestä ja meikäläisen oli pakko ottaa pusero. Posku tuli niin hiki kuin pyöräili. Nyt esitellään vähän kauppaostoksia. Nuo pois, ne oli tota bändijuttuja. Me voimme näyttää mikki piuhaa. Ja sitten 10-metrinen instrumenttikaapeli sitten bassoon, niin pääsee paremmin riehumaan. Ja joo, täällä on tullut tämmöisiä mustelmia, kun on tatuoitsija pitänyt tälleen kättä painanut kovasti, että on saanut sen sopivasti sen neulaisen mennä. Se on vähän ottanut itteensä, mutta ei ole kipeä. No niin, nyt lähtee ostokset. Tämmönen Faxe Condi Booster Energy Drink Juisi. Tuossa on aika hauskat noin kuvakke. Sitten on Mad Croc Juiced Energy, kafeiini, tauriini ja vitamiini, Red Berry. Tämmösen hommasin. Niin, nää on tosiaan sittarista. Sitten tämmöstä mä en oo aikaisemmin nähnytkään. Lewis Hamilton Monster Energy. Eli tää voi olla aika spessu. Siellähän tätä olla kuule Hamiltonin nimmarikin tuolla. Kyllä. Ja sitten jatketaan. Mad Croc Juiced Energy Green Apple. Ja sitten viimeinen tuote. Mad Croc Peach Tea. Tämän makuisia energiajuomia ostin. Eiköhän näillä nyt pärjää taas vähän aikaa. Ja on mulla tuolla jääkaapissakin edellisiä ostoksia. Hetkinen, mä voin näyttää mitä siellä on. Edelliseltä reissulta. No niin, ja taas jatkuu. Tosiaan nyt lähtee nämä Tokmanin ostokset. Ja munhan pitää ostaa energiajuomia, kun mä niitä testaa, herranjumala. Kauppareissut on erikseen ruokatarvikkeita. Niitäkin mulla on kyllä tuolla, niin niitä en nyt tarvinnut. Rodeo. Tämmöstä mä oon kyllä joskus aikoinaan juonut siviilipalvelusaikana. Vuonna jotain 2007. Sitten mulla oli pitkä tauko, ettei juonutkaan nää energiajuomia. Sitten tämmönen joku Aito R20+. Tätä mä oon tainnut ehkä maistaa läskillä, en oo ihan varma. Ja läski ei oo mikään haukkumasana, koska hampaat on läski, eli Jani. Sitten Mad Croc Milk Coffee Energy juoma. Sitten Summer Edition Red Bullilta. Tää on joku pitaja. Tämmönen. Sitten taas Mad Crocia Energy Cola. Toivottavasti tämä olisi paremman makusta kuin ne Littlein. Ja sitten viimeisenä on Mad Crocki. Tämä on ihan varmaan periaatteessa ihan perus Mad Crocki, vaan ei tässä ainakaan mitään muuta lue. Kyllä, tämä on vaan pastoroitu. Semmoisia. Onhan tässä nyt himskatti energiajuomia ihan riittävästi. YKK4567911 energiajuomaa, niin eiköhän näillä pärjätä hetkisen ja tekin saatte loistavia arvioita sitten täältä tuotteista. Se on see you letters, alligators, ja kommentoi kenttään, mitä energiajuomaa mun pitäisi just sun mielestä ostaa. Kerro kauppa, tuote ja hinta, jos muistat, niin mä voin ehkä käydä ostamassa joku päivä.